first position. I think the full CV got off to you with the first position. You can make a call on it. Ja ensimmäinen viisto valmentaja Svartelle 29.80. Kyllä Sergei tällä hetkellä näyttää. Näyttää, että paikkaan päätössä Jaaminen Ikinäjyä. Rokema ilmoittaa, että lausa edetään kovaa. Hän on kova kolme sattuna. Odotetaan sitä jo. Ja Svartelin johdolla puolimatkaan. Jarille 1.01.80 ja Minikarsulille 1.02.45. Kolmas on käynnissä. Sama tilanne kysyn jälleen. Roni Käskönen lisää teemaa rekoon. Ja koko ajan saa kiinni, että Käskönen kertaa saada sen, että päätöön jälleen kahdella. No, joo, vastaamme niin, kun sitä menee. Ja näin tosiaankin peli tiukenee Jarin johdolla tullaan loppu suoraan. Eli Roni näyttää tiukkaa vaan pistää Timikarssonia tiukkoille. Näyttää siltä, että Roni ohittaa pikkuhiljaa niin kaartia. Mutta Jari Svartelee kuitenkin oli mukava matka jonoa.